Kokemuksia FEE tuottaa ja tallentaa ja julkaisee puolueettomia asiakaskokemuksia ja työntekijäkokemuksia, ja sen lisäksi me tehdään myös asiakaskokemustutkimuksia. Seedatin kanssa meidän yhteistyö alkoi sillä, että me kuultiin ensinnäkin Seedatista, saatiin sitten esittelyjä, demoaminen, ja innostuttiin heti, kun ymmärrettiin, että tämä auttaa meitä oikeasti. Tämä vahvistaa sitä, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, korjaa niitä puutteita. Me saatiin Seedatilta sitten meille räätälöity yritysilme sinne, ja sinne huomioitiin meidän logot, fontit, värit. Sen lisäksi me osallistuin käyttökoulutukseen, eli meidän myyjät kaikki pääsi kokeilemaan ja näkemään ja käyttämään, ja heidät ohjastettiin sitä hyödyntämään. Sitä Seedatia, ja sen jälkeen me ruvettiin sitten itsenäisesti hyödyntämään. Meillä Seedatia käyttää kaikki myyjät, niin etätapaamisessa kuin niissä tapaamisissa, missä ollaan asiakkaan luona. Se toimii tosi hyvin meillä sen vuoksi, koska etätapaamista vetään kuvan ja mikin yli, ja sitten siinä rinnalla on sitten Seedatin live-presentaatio, eli myyjä omalta koneeltaan hallinnoi sitä presentaation näkymää, mikä sillä asiakkaalla on, ja vaihtaa dioja sitten siellä sen mukaan, missä mennään. Ja sitten kun mennään asiakkaalle sen toimipisteelle ja siellä mennään neukkarin tai johonkin, tietysti otetaan siellä myös Seedatin järjestelmä esille ja näytetään presentaatiot siellä. Meidän myynnin materiaaleja päivittää tällä hetkellä meidän viestintä ja meidän myyjät itse. Ja myyjät pystyy räätälöimään sitten ihan itsensä näköisiä ja asiakkaan näköisiä presentaatioita olemassa olevista dioista. Seedatin avulla meidän myyntimateriaalien hallinnointi ja myyntipresentaatioiden ja prosessin johtaminen on helpottunut niin kuin merkittävästi. Ja se tarkoittaa, että me ollaan saatu säästöjä kustannuksissa ja samaan aikaan me ollaan saatu parempaa tulosta, enemmän euroja. Jokainen sijoitettu euro Seedatin on kyllä tullut moninkertaisesti takaisin.